Moikka kaikille ja tervetuloa Kauneustunte-kanavalle. Mä oon Katariina Hanna, Katariina Hannas Beauty Crush kanavalta. Ja tänään me tehdään hierontapaloja. Elikkä tämmösiä. Tämän näköisiä. Ja voitais aloittaa ihan ekana näistä tuotteista, joita me tarvitaan tässä. Elikkä mulla on mehiläisvahaa. Tämmösiä paloja, vahapaloja, 65 grammaa. Ja näitä saa ostettua ruohonjuurikaupasta. Ja tämmönen pala maksaa about 2,5 euroa. Sitten mulla on tämmöstä Monoi Tiki Tahiti kookosöljyä, mikä on maustettu vaniljalla. Ja tätä mä oon ostanut tuolta iHerbistä. Eli se on semmonen jenkkiläinen, semmonen luontaiskauppa. Ja siellä tämä maksaa about joku 5 euroa. Ja näitä myös saa Suomesta, muun muassa muistaakseni ruohonjuurikaupasta, mutta ne on sitten jo puolet kalliimpia. Sitten samaisesta kaupasta, eli iHerbistä, mä ostin myös tämmöisen CEA-patterin. Eli tää on CEA-rasvaa, ihan tämmöistä jämäkkää. Ja tää on ihan 100%, että tässä ei ole mitään muita lisäaineita tai mitään. Ja sitten mulla on vielä tämmönen Cocoa-patteri, eli tämmönen ihana kaakao. Ja tääkin on 100%. Ja nää on ihan vartalon tuotteita. Sitten me tarvitaan silikonimuotteja ja mulla on nyt tämmöset sydämet. Ja näitä on kaikki erilaisia, on kukkia ja vaikka mitä, niin voi käyttää erilaisia, että ei tarvi välttämättä olla sydämiä. Ja sitten mä oon ottanut vähän tämmösiä kuivuneita ruusuja. Ja sitten me tarvitaan kippo ja lusikka. Ja sitten voitaiskin aloittaa. Eli ihan ekana mä oon sulattanut mikrossa tämmösen vahapalan, 65 grammaa. Ja se on ihan niin kuin sulaa ja todella kuumaa. Ja ton vahapalan sulattaminen kestää aika kauan, että about se 10 minuuttia. Sitten me laitetaan tonne vahapalan sekaan vähän CEA-rasvaa. Noin semmonen ruokalusikallinen, vähän enemmän tämmönen. Laitetaan sinne sulamaan, kuin myös samoin tätä kaakaorasvaa. Ja tää on vähän tämmöstä kovempaa, että tätä joutuu vähän niinku kaivertaa täältä tonne sekaan. Et jos haluais, että näistä tulisi vähän pehmeämpiä, niin voi laittaa mikroon sen jälkeen, kun on sulattanut mehiläisvaha, niin ei laita niinku mikroa käyntiin, mutta laittaa niinku, kun mikroon jää se jälkilämpö, niin laittaa vähäksi aikaa sinne ja oven kiinni. Niin sitten ne vähän pehmenee. Eli nyt mä kaavin tätä rasvaa täältä. Tää on aika haasteellista, mutta eiköhän me sit vähän sekoitellaan. Ja sitten jos tuntuu, että nää ei niinku sula tänne mehiläisvahaa, niin sitten voi laittaa tän koko satsiin niin mikroa vähäksi aikaa ja antaa sen verran olla, että ne sulaa sinne. Ja kannattaa olla tosi niinku varovainen tämän mehiläisvahan kanssa, nimittäin tää alkaa niinku jähmettymään tosi nopeasti. Niin kuin näkyy, niin tää lusikka on jo jähmettynyt vähän. Sitten me laitetaan tänne tätä kookosöljyä, että saadaan vähän vaniljan tuoksua. Semmonen ruokalusikallinen. Ja sitten vaan sekoitellaan. Ja nyt tää alkoi jo vähän niin kuin jähmettymään, niin mä laitan tän mikroon. No niin, eli nyt mä pidin tätä seosta hetken aikaa tuolla mikrossa. Ja nyt voitaiskin aloittaa sitten laittamaan tätä noihin muotteihin.
Eli jos haluaa koristella näitä, niin kuin tässä on, tässä vahapalassa, niin voi laittaa esimerkiksi ruusun terälehtiä, murentaa tänne pohjalle ihan semmoiseksi silpuksi kuin itse haluaa. Ja mä murennan nyt tänne toiseen ja toiseen mä teen ihan tommosen normaalin. Eli tänne vaan laittaa. Ja sitten vaan kaadetaan varovasti tätä seosta sekaan. Ja näitten kestää semmonen tunnin verran jähmettyä, että ei todellakaan kauaa. Ja sitten toisen vaan laitetaan tää seos, koska tähän me ei laiteta nyt mitään koristeita. Noin. Ja nyt ne olis valmiita, eli ei muuta kuin anneta niitten jähmettyä. Ja tosiaan näitä voi antaa vaikka lahjaksi, ihan niin kuin ystävälle, vanhemmille, äitille tai ihan kenelle haluukaan. Ja ne on tosi helppo tehdä. Ja ei kyllä niin kuin maksa paljonkaan, kun näistä tuotteistakin jää tosi paljon. Niin, kuin, niin nämä on tosi halpoja siinä suhteen. Ja muistakaa tilata Kauneustöpe-kanavaa. Ja ei muuta kuin moikkaa!